No niin, moi kaikki. Katsotaan tänään pelata Knife Hitti. Eka kertaa mä tätä ennen pingannut. Katsotaan vähän, mites tää homma menee. Aloitetaan kuvaaminen. Katsotaan, miten tää peli toimii. Mä yhden tie. Mä tän on nähnyt tästä noit tohon väliin tuolle ja ampuu. Jotenkin en mä tiedä. Jaa, come on. Oh, mitä mä teen? Aa, joo, tuota pitää tuossa päivän pysyn tuon tonne yös. Niin. Otta. Yes. Aa, come on. Ja kattoo aika vähän, miten toi, menee. Ja mainos. Ah, come on. Come on, come on. Joo, mä nyt itse ihan varmaanko yhtään viihdyttävää, että pitäisikö mukaan tätä toista peliä tai kuvaanko mä tätä uudestaan joskus vai vaihdanko mä peliä. Mainos. Kuvaa ehkä tätä joskus uudestaan tai muutkin pelejä. Jop. Jop. Boss fight, mikä tää? Juusto. Ei jumma, mitä mä feilasin. No tässä koetaan taas 10 minuuttia pitkään. En tiedä yhtään kiinnostaako teittää Knifeit. Kiitokaa kommentti, jos haluat te nähdään lisää. Voisi tässä jotain puhua, vaikka jääkavoelämäkisoissa niin mä kannustan Argentiinaa ja mennyt mitenkään parhaiten. Niin oli ehkä kakkonen. Hävisi Kroatialle 3-0 ja voitti Nigerian 2-1 ja Islantia vastaan 1-1 tasapeli. Ja mainosta. Sulla on koko ajan näkyy mainoksia. Kuitenkin, niin katsotaan miten Argentiinasta tulee pärjäämään. Joo, nyt en tota peliä lataa. Toivottavasti pääsee pitkään. Ne on Ranska nyt vasta tosta 14, eikö mikä se on 8, eikö 16. Joku 16 parhaan joukossa Ranska vastaessa. Niin katsotaan, eikä te ei ehkä siitä pääse jatkoon. Mutta jos Argentiina ei pääse jatkoon, niin mä oon Belgian puolella. Mutta vaikka joku Brasilia nää kisat kuitenkin vie. Saksa on edes päässyt niiden lohkosta jatkoon. Se oli aika... mutta eipä niille mitään. Nyt on aikaa. En tiedä mikä se on syy. What? Mikä tässä? Okei. No kuitenkin niin MM-kisoissa veikkaa, että Brasilia, että brassit vie, nehän on johko ykkönen. Mä en tiedä mikä taisikin ne lakien, että näkyykö se teille, mutta ainakin mulla se näkyy. Kuitenkin. Niin mä menen tuolla Kajaaniin tossa maanantaina, tai videovamma tulee joskus sunnuntaina, niin mä menen vähän maanantai-ilaa Kajaaniin, mä en voi siellä hirveen että videot kuvataan, niin mä kuvaan vaan tässä etukäteen muutaman videon, että mä julkaisen. Mä en tiedä, että ollaanko se joku 10 päivää. Otan sitä luokkaa. Että olisiko olla koko ajan mainoksia? Mä oon näitä mainoksia. Jos teette pelejä, älkää tunnetse koko ajan mainoksia, niin ne saa sitä rahaa, mutta... Sitten on aina joka kahden hiekan väliin. Missä me voitais puhuu? No vaikka... Jostain.
No ollaan vaikka hiljaa. Pistää vaikka jotain musaa taustalle. Come on. Mainos, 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 mainos. Kuitenkin, niin, kyllä katso mun viime video MP-pikkuopioksesta, voi käydä kattoo. Ei vaikka ottakin kattoo, niin kattikaa vaikka uudelleen. Niin, no on siellä kuvata joku pari videokajaa, niin se on ainakin yksi. Luultavasti Abexin kaasia ja muutenkin ehkä PN kai. Akun kai, joka on Abexi. Sitten noin, iso veli. Ja nyt tulee boss fight. Sitä ei juusto. Elikkä minä... Ja mitäs tässä? Yes. Boss defeated. Heti lasattu. Ei joku ole puutoita alas. Yes. Ehkä mua koulutuksi tuohon väliin, mutta ei ihan onnistunut. Jotenkin nyt jatkaa pikkuoleksi kanavassa. Nice. Man. Tai... Woman. Girl. Voi en tiedä. Se teki MP Juja poikia, jotka se kattoo, pistäkää diseket pystyy ja niin edelleen. Sitten veikkaat kuka voi tämän kisat tai ketä te kannustatte. Niin kuin sanoin, että Argentiina puolella on ja veikkaa, että Brassi vie. Eikä se on ikä snapis. Ne lukee tässä sivuja. Ja mainos. Mitä vielä tässä hetkiä, että saadaan 10 minuuttia täyteen täydellä semmoista. Jokin. Timo, Timo, Timo. Busti, tää on tomaatti. Poisi. Voi hyvä, joskus muutenkin kuvata tai jotain muuta pelejä, voitte ehdottaa, että mitä pelejä pelaan, pelaanko. Mitä, niin. Mitä pelaan. Voisi hiekkeleittiä pelaa sen jälkeen kelaa joskus tai rajaa ideii. Mä tiedän. Otetaan toi hiljenee ja pistää tohon lääkamoon. Kamo, kamo. Katsotaan kummassa, minkäsi videot mä haluat nähdä muille. Mä jossain vaiheessa tein semmoset, että mä IG:ssä kysyn kysymyksiä. Ja siellä voitte kirjoittaa ja mun IG lukee tossa sivua. Ja nyt tee kummaa puolella. Ja snappii siinä. Myöskin boss fight tämmönen. Mikä toi? Sitten on Apelsin mandelin. Taki. Klementiin. Ei, come on. Mistä? No, voisi sitä painaa tuossa no thanksia. Pelataan hetki tuonne minuutti, niin saadaan 10 minuuttia täytää autot perään. Ja mainoksia mainostin perään. Eihän tää loppuvideo. Tää hattu päässä. Mä olin skipata tuon mainoksen. Tää oikeas ehkä. En tiedä, onks tää hyvä. Fex, swaggy. Mitä ne nykyn voit käyttää? Ainakin mulla näyttää ihan tyhmältä. Dekrittiin. Boss fight. Taas tää hiskatit situuna. Easy. Tää aika easy. En mä tiedä, onks tää miten sitten kiinnostava katto. Tuo voisi pelaa joskus jotain muuta. Aika mua. Heti tuohon ensimmäisen. En nyt tiedä miksi toi opetti kuvaamisen ja mulle tuli tossa bossia. Mä feilasin. Toi vaan opetti kuvaamisen ihan vaan jostain syystä. Mutta kuitenkin opetan. Niin tässä tää video saatiin se 10 minuuttia sitten vihdoin viimein. Mä en tiedä, se opetti kuvaamisen, että mun tiedä ottaa uudelleen se kuvaaminen. Mutta kuitenkin ne saatiin siihen loppuun vähän matskuun.
kertokaa kommenteissa, haluatteko te lisää Knife Hittiä tai jotain muutakin PV-videoita, mitä te haluatte. Nyt kuvaan tässä vähän paljon videoita ehkä putkeen, joten tein tässä editoin, julkaisen ehkä heti tänä päivänä, ehkä huomenna, hyvin huomenna, en tiedä. Kuitenkin nähdään ensi videossa. Käykää katsomassa, tykkää ja tilatkaa, moikka.